Morjesta. Miltä tuntuisi, jos maailma näyttäisi tämän väriseltä? Punaiset ja vihreät olisi vähän oudon näköistä ja keltainenkin olisi semmoista, että välillä joutuisi vähän miettimään, minkä värinen se on. Joskus saattaa mennä sininen ja violetti sekaisin tai jopa vihreä ja harmaakin. Semmoista on punavihersokeen arki. Meitä on 300 miljoonaa muutakin maailmassa, jotka näkee tällä tavalla samalla tavalla, mutta onneksi hätä ei ole tämän näköinen. Amerikkalainen firma Enchroma on kehittänyt aurinkolasit, jotka taittaa valospektriä sillä tavalla, että 4/5 punavihersokeesta ja värisokeesta yleensäkin näkee värit suurin piirtein normaalisti. Mä sain Enchromalta tämmöiset lasit testattavaksi. Nämä on tarkoitettu ulkokäyttöön. Ja sitten on myös toiset lasit, jotka on tarkoitettu sisäkäyttöön tietokonetyöskentelyä varten. Nyt kokeillaan, että miten nämä ulkokäyttöön tarkoitetut aurinkolasit toimii ja minkälainen reaktio näillä saadaan aikaan, miten näkyy väri. Jännittää ihan sikana. YouTubesta on kattonut pätkiä, missä ihmiset testaa näitä laseja ja reaktiot on aika voimakkaita. Voi olla, että reaktio tulee saman tien, värit pavahtaa ihan suoraan silmille. Tai sitten saattaa olla semmonen, että menee 10-15 minuuttia ennen kuin alkaa tapahtua se lopullinen reaktio. Aika näyttää, minkälainen on. Ja nämä on malliltaan Enchroma Forset. Näitähän löytyy vaikka minkä näköisiä ja minkä mallisia ja jokaiselle varmasti löytyy semmonen itselleen mieluinen malli. Kokeillaan. Pistetään eka silmät kiinni ja lasit päähän ja katsotaan sitten. Eikä silmät auki. Aika huikean näköistä. Kyllä muuttuu paljon kirkkaammat nää värit. Aika huikean näköistä. Onko lehtivihreä erinäköistä? On. Lehdet on jotenkin semmosia paljon niinku siis syvemmän vihreitä. Ne on näyttänyt aikaisemmin semmoista niinku ihan tummia tai jotenkin hassun värisiltä, mutta näyttää niinku ihan eri vihreitä. Vähän niinku ois väärtänyt värinuppia toiseen suuntaan. Se silmät puoltamaan niin paljon, että pitää välillä puhtaa. Kokeilla miten näyttää. Kokeillaanpa sitten näitä CX65. Nämä on niinku tarkoitettu tietokonekäyttöön ja tommoseen niinku päätetyöskentelyyn, mutta sain ohjeet, että ensinnä kokeillaan noita varsinaisia aurinkolaseja ja kokeillaan sitten näitä. Ja
Tietysti nyt täällä sisällä niin tää valo on aika lailla tämmönen niinku, vähän niinku oltais ulkonakin, mutta luulen, että näilläkin saattaa saada ihan hyvän vaikutuksen. Nämä on tämmöset vähän erilaiset, nämä ei ole näin niin tummat kuin aurinkolasit. Että luulen, että tuossa kun tietokoneella editoin noita valokuvia, niin silloin saattaisi olla aika hyvät nämä käytössä. Kokeillaan minkälaiset nämä antaa tässä. No niin. Äsken näin nämä kukat, nämä valkoisten keskellä ja nämä punaiset, ja nämä kyllä lähinnä semmoisena tummina möykkyinä vaan tuossa. Emme ollenkaan älynyt, että ne oli punaisia. Nyt ne näyttää punaiselta. Nyt oikeastaan niin heti huomaa, että tuonne kauemmastikin katsoo, niin näkee kaikki kukat on punaisia. Ja kyllä näilläkin laseilla, vaikka nämä on niinku tarkoitettu ihan erilaiseen tarkoitukseen kuin erilaiseen käyttöön kuin toiset lasit. Kyllä näilläkin ihan samalla tavalla toi korostuu väri. Tää on ehkä pikkusen semmonen sinisempi tää väri näillä. Se ei oo sillain niinku, no toiset kun ne on tietysti aurinkolasit, niin ne tekee semmonen paljon kovempi kontrastiseksi sen kaiken ympäristön. Niin näillä se on ehkä semmonen sinisempi, vähän pehmeämpi. Mut sitten taas vastaavasti, niin kyllä näillä näkee ihan samalla tavalla. Että kyllä se niin näkee, että se muuttaa sitä spektriä ihan selvästi erinäköiseksi. Ihan mahdoton. Ja sitten tästä keskellä näkyy nämä pienet